Hyvää iltaa, amoruuseni. Taas, mä olen tää ilta. Ja kello on 8:30. Aika pimmeitä on jo ulkona, ei oo enää mikään kesä. Että tälleen. Joo. Mä voisin aloitella vähän parasun siivoamista ja siitä ylimääräistä, mitä on siitä valkkaista golfista, niin mitä purin, niin ne myyntiin vaan. Me toivotan kaikille oikein mukavaa alkavaa viikkoa ja palataan taas videoiden jälkeen. Moikka!